Alfredo Morelos, joka vie kotijoukkueen 1-0. Igor teeb jälle noole, kes on veel? По команде Мушаля номер 10 Alfredo Morelos. Pahasti taaksemme, HJK tulee, Mäkitalo yrittää juosta perään, levitys oikealle ja siinä on Morelosilla tilaa, Morelos laukoo, ai mikä laukaus vasurilla, Morelos on kyllä uskomaton laukaus. Retski on edessään, sitten saadaan HJK toimesta ensimmäinen hyökkäys aikaiseksi, sieltä palloboksiin, nyt on paikka, sieltä kääntö lähtee ja tuo kuti menee maaliin, ensimmäinen veto. Mutta siinä ensimmäinen näyte HJK varallisuudesta, Taivo keskittää maalille, seuraava tilanne tulee ja maalissa! Alfredo Morelos! Pallon menetys Atoma. Mitä tekee Atom? Pistää siihen viereen Oduomadille, Oduomadi ja loistava torjunta, mutta sitten on pallo maalissa. Ja se on karmaisevasta harhasyötöstä Oduomadin laukauksen Kobotsev vielä pelastaa, mutta sitten irtopallo. Loistava syöttö eteenpäin Alholem, Atom laukoo kaukaa ja laukoo terävästi, tilanne jatkuu ja voi herran isä, minkä moka tekee Ricardo. Eikä ole paitsi jossa kolumbialainen ja voi mitä tekee brassimaalivahti. Torjuu eteen. Tai tuohon pitkäksi menee keskityksen. Nyt on Morelosin paikka, siellä lepää Alfredo Morelos! Ja kauden 4. osuma näkee päivän valis. Jalastom, hyvä jatko tulee ja Morelos tekee 1-0. Ai! Alfredo Morelos, lukemat 0-1. Dahlström, tilaa löytyy. Laittaa loistavan pallon Morelosille. Morelos, tekeekö? Tekee! 5-1. Loistavasti jatkaa Forsell eteenpäin, Morelos laidalla jälleen, Morelos ja nyt kaadetaan Morelos ja se on rankkari. Se on rankkari. Se on sitten, no se ei nyt tämä peli ollut ratkenut aikaisemmin, niin viimeistään nyt se on. HJK pääsee kuitenkin omasta boksistaan pois ja sitten on tilanne. Oliko paitsio? Hieman siltä näytti. Morelos yksin läpi. Morelos katsoo ylätupa vapaana ja siinä 3-1 HJK:lle. Kyllä melkein Saku ylätupam, kolmannen maalin tekijä HJK:lle. Pitkin yrittää jatkaa Tuomiselle, mutta syötö lukee pois ja Jalasto. Sitten Alfredo Morelos vauhtiin. Morelos tulee samalla kun myöskin pommit paukkuvat ja Morelos siihen vasurille kääntää. Ja laukoo, se menee lopulta sisään, se lipsahtaa sieltä peliminuutin ja puhveli Morelos onnistuu jälleen, tekee 6. maalinsa tämän kauden Suomen Cupissa. Parempi kuin tuossa alkuun valmentajan haastattelussa, kun Morelokselta erittäin komeat harhautukset ja sieltä tulee sen jälkeen Jalasto nyt olisi harhautukset ja erittäin. Sinne pallo myös pelataan. Sieltä Morelos pikkuspurtti, Penninkangas tulee rajusti, mutta Morelos selvittää tilanteen. Pallo maalille, Tome ja pallo. Mennään. No
siihen uskaltaa mennä Alho. Tanaka Alho. Morelos, pallo haltuun. Ja sitten tulee Maanoja ja pilkulle mennään. Nyt tulee pahassa paikassa pallon menetys ja HJK pääsee nostamaan hyökkäystä. Tuon heitto ja sitten taiteellaan tuossa päätyrajanteen vastuussa taimassa ja sieltä rohkeasti avataan ja tuleeko tuosta sitten ensimmäinen tuleeko rohkea vastaan. Nyt lähtee Morelos. Morelos pelaa toiselle puolelle. Odu suojaa. Selkänsä takana nyt sitten kova kamppailu Gilaa vastaan. Morelos tulee apuihin. Odulle pallo. Taivo. Sitten Eto. Ja Taivo keskustaan. Medo. Medollakin yksi maali tällä kaudella. Se tuli boksin ulkopuolelta ja nyt tulee sitten hyvästä paikasta. Ja se on päivänselvä käsivirhe. No okei, entäpä se Morelos ampuu ja Vitala torjuu. Palloa maalille ja siellä on